Terve, se olisi nyt keskiviikkoilta. Kello on nyt jotain 10:30 illalla tietysti ja tuolla ulkona nyt vähän jyrähtelee itse asiassa. Nyt on, meikäläinen on viimeinkin saanut ne ukkoset tänne, mitä mä oon kaipaillut koko kesän. Tuolla muutenkin tuollainen ihan mukava syksyinen ilma, vettä tulee pimeetä ja niin. Viime viikko meni ihan ok. Aika paljon kotona tuli oltua, ei ollut mitään semmoista hirveästi mainittavaa aktiviteettia. Et mitä nyt sitten, lauantaina oli bänditreenit. Ne meni ihan ok, mutta aluksi tuli vähän tollasia hidasteluja, koska siellä siis treenaa yksi toinen porukka meidän lisäksi. Mulle sanottiin aikoinaan, että se niinku tarvii tosi huonoa tuuria. Et jos sattuu treenit päällekkäin, mutta totta kai meidän bändituntien ennen. Niin. Nyt kävi sitten niin, että siellä soitteli just sillä hetkellä toi toinen porukka. Meillä tuli sitten vähän siinä semmoista turhaa odottelua, mutta sitä ei tullut onneksi kuin tunti. Eli ei tarvinnut treenejä kuitenkaan perua. Et se vähän huvitti. Kun tuntui, että noilla niin kuin, toisella porukalla niin oli jotain hirveän uskonnollista menoa siellä. Siis jotain Jeesus-touhua. Jotenkin ihan kummallista. Ja sinähän siinä oli se koominen aspekti sitten, että kun me hyökättiin näiden biisiemme kanssa sinne sit heti niiden jälkeen. En mä nyt ihan sano, että kaksi ääripäätä, koska ei me nyt mitään saatanan palvojia olla. Mutta meillä on aika paljon biisejä, missä vittu olla uskovaisille ja tai sanotaan, että ollaan vähän kriittisiä noita juttuja kohtaan. Niin se oli sinänsä aika niin kuin, jotenkin hauska tilanne. Mut joo. No treenit meni ihan loppujen lopuksi ihan ok. Mulla oli jotenkin semmoinen ihan fiilis, että meikäläisen osalta meni täysin päin persettä, mutta sitten kun mä katsoin noita treeninauhoituksia, siis kuvauksia jälkeenpäin, niin mä huomasin, että ehkä meikäläinen nyt kritisoi itteensä vähän turhan paljon taas kerran. Tosiaan tuo ulko nyt jyrähtelee ihan kivasti. Ja mä ajattelin, että tää olisi nyt hyvä hetki sitten kuvata tää video, koska nyt on niinku tunnelmat kohdillaan. Ja sit tosiaan lauantaina niin tuli treenien jälkeen nopeasti käytyy kotona ja sitten matkattiin basistin kyydillä tuonne Poriin viettää iltaa. Eli mentiin sitten sen kämpillä aloittelemaan, juomaan kaljaa ja sitten illalla käytiin tsekkaamassa pari keikkaa. No keikat oli semmoisessa paikassa kuin Vanha Konera Porissa siis ja mä en ollut koskaan ennen käynyt siellä. Mutta oli vähän niin kuin uusi tuttavuus. Siellä esiintyi semmoiset bändit kuin Demokratia ja Jarspis. Tai itse asiassa siellä oli kyllä niin koko illan aika 5 bändiä, mutta mä kävin tsekkaamassa noin 2, koska siellä ensimmäinen bändi aloitti jo 9:00 ja ei siihen aikaan oikein sitten huvittanut mihinkään baariin vielä lähteen. Niin. No kuitenkin noi tuli sitten nähtyä ja oli ihan jees, tarttu itse asiassa ne. Heitetään nyt vittuun tässä. Tarttu. Voi helvetti, noit Elviksen palloi pyörii joka vitun puolella. Tarttu mukaan. Nyt taas pari settilistoa. Että tässä on tämä. Jarspiksen settilista. Joo. Sitten no. Tässä tämä. Itse asiassa alun perin Harjo Aaltolaislähtöisen Demokratian settilista. Että sai nyt taas vähän sitten kokoelmaa kartoitettua noittenkin suhteen. Ja tänään tuli sitten ostettua kans tällainen. Tiedättekös mikä tämmönen laite on? Se on
pedaali, kitarapedaali, tällainen multiefektisysteemi. Ja niin kuin huomaatte, niin tästä nyt löytyy ihan vitusti kaikkia vaihtoehtoja. Ja toi nyt varmaan otetaan sitten seuraavissa treeneissä käyttöön. Mä kokeilin, niin tota ei ole nyt niin vaikea käyttää. Se näyttää paljon monimutkaisemmalta, miten se oikeasti on. Ja mä maksoin tosta käytettynä 90. Tota ei ole hirveästi käytetty ja se on helvetin hyvässä kunnossa. Et siihen nähden saan hyvää hintaa, vaikka kyllähän se nyt meikäläisen tuloilla niin aika ison loven veti noihin rahajuttuihin. Mutta uutena toi maksaa kuitenkin vissiin ainakin se pari sataa, eli oli kyllä niin kannattava diili, kannatti tarttua. Eletään sitten vaikka vähän niukemmin tässä näin jatkossa, mutta vittu kun noihin musiikkijuttuihinkin pitää kuitenkin panostaa ja laittaa nyt laitteet semmoiseen kondikseen, että on itsekin sitten tyytyväinen soundeihin ja vastaaviin. Kuitenkin aika tärkeitä juttuja ihan sitä soittoinnostuksenkin kannalta, koska jos sä soitat jollain paskoilla soundeilla, tai mä sanon paskoilla, mutta sellaisia, mihin sä et ole täysin tyytyväinen, niin kyllähän sit vähän fiilistä syö. No, tota pitää sit värkkää vielä paremmin kuntoon lauantai-treeneissä. Ja en mä tiedä, oliko tässä nyt mitään sen ihmeempää tällä erää. Mä ajattelin nyt taas vaan tehdä tämmösen kuulumisvideon. Näitä videoita ei tosiaan nyt hirveästi ole tullut sen takia, kun ei mulla elämässä nyt tapahtunut mitään hirveästi mainittu. Se, miten arvoisin juttuja. Et vähän semmoista hiljaiseloa on viettänyt tässä näin. Ja stressiloma. Keskittynyt nyt vaan näihin ihan omiin juttuihin. Ja nauttinut itsekseni olosta. Ei kai tässä sitten muuta. Mutta joo, mä lopettelen tän nyt tähän. Ja palaillaan asiaan nyt taas joskus näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Morjes!